valmistaudutaan kisoihin. Moi, mä oon Saaka. Mä oon Maiju. Ja me näytetään nyt meidän kisameikki. Ja me ollaan siis tehty pohja ja meidän pohjalle tulee siis meikkivoide, puuteri ja bronseri ja poskipuna. joo, nyt nähdään meidän luomivärit. Meillä tulee tällaiset. Joo. Eli meidän tähän luomiväriin tulee siis keltaista ja oranssia. Nyt me laitetaan, mikä tää on, luomivärin puhtaa ja joku sellainen. Eli eka me laitetaan tällaista keltaista tohon luomelle. Joo. Me laitetaan nyt tätä valkoista. Joo, meillä on muuten tää niinku väri jo valmis. Joo. Joo, me laitetaan nyt tätä. Joo, me laitetaan nyt tätä valkoista glitteriä tohon keltaiselle. Joo. Okei, nyt mulla on nää glitterit. Tervetuloa. Sano moi. Hello. Tässä on sulla. Sara. Nyt hakee glitteriä. Joo. Se on tässä. Joo, meillä on nyt nää niinku valmiit. Ja seuraavaksi me tehdään eyelinerit. Joo. Nyt tulee siis oikeesti pelottavin vaihe, koska näiden pitää onnistua. Tai sit koska meillä on luomivärit nyt, niin näiden pitää nyt onnistua. Eli siis tässä on nää mun eyelinerit. Wow! Ja siis seuraavaksi mä teen siis ripset. Meillä on tällaiset korvikset tällaiset. Ja meillä tulee tämän väristä kynsilakkaa. Joo. Joo. Ja tässä nää on nää kynsilakat. Nyt Nilla näyttää sen nutturan. Wow! Niin tämmöset. Niin mä olen menossa verkkoon! Jee! Vilkuttakaa! Saatiin tällaiset onnentarrat. Suoritus on ohi. Fiilikset suorituksesta! Mahtavat! Mä olen Neljänsi ja nytten me mennään syömään. Ja suoritus oli hyvä. Olemme tyytyväisiä suoritukseen. Puhutas ketään ei kaatunut. Joo. Niin mikään petää ruoka. No niin, siitä miinusta kyllä nyt. Ruoka oli tosi hyvä ja nyt me katsotaan junnuja. Mennään nyt shoppailemaan, joo. Katso nyt tyttöitä. Ainakin johonkin rollerskeittiin ja näinkin. Kaikkien junioreiden suoritukset on nyt ohi ja nyt me vaihdamme puut päälle. Ja me mennään jäälle, koska meillä on Joo, meillä on palkintoja joku.
Nyt on palkintojen jako.